Kaukana jossain on kaunis maa. Siellä teletapit asustaa. 1, 2, 3, 4. Teletapit. Teletapit telmimään, teletapit telmimään, teletapit telmimään, teletapit telmimään. Tiivi taavi, hipsu, la, pai. Teletapit, sanovat hei, hei. Tiivi taavi, hipsu, la, pai. Teletapit, iso halli. Minne teletapit menivät? Tiivitaavi. Hipsu. Pai. Oi, katsokaa! Minä olen Raimo. Minä olen Emmi. Minä olen Milla. Etsitään Antti. Kaivamme matoja hiekasta. Hei hei! Hei hei Risto! Hei hei Emmi! Hei hei Milla! Hei! No niin, kuulkaas, minä otin mukaan kaikille oman ämpärin ja lapion. No, olepa hyvä. Tässä Emmille. Ämpäri ja lapio Millallekin. Lähdetäänpä sitten tutkimusmatkalle. Tulkaapa.
täältä löytyy? Tulkaa katsomaan. Näettekö? Miltä nämä teistä näyttävät? Padoilta. Nämä ovat silti hiekkaa. Pikkuinen mato on kaivautunut kolostaan tästä kohtaa ulos. Jos kaivamme tästä, löydämme madon. Joten alkakaa vain kaivaa tästä. Haluatko, että pidän ämpäriäsi? Ei tarvitse. Hetkinen, onko tuossa mato? Katsokaa! Pikkuruinen mato. Tässä. Näettekö? Joo. Siinä se on. Huuhdon hiekat pois, niin näemme sen paremmin. Näettekö madon? Se kiemurtelee. Hassulta. Se taitaa haluta takaisin mutaan. Tämä on merimato. Merimato. Se asuu mudassa ja etsii ruokaa sieltä. He looks for food in the sand. Kun se nostaa vedestä, se alkaa kulkea jaloillaan. Sillä on monta pientä jalkaa. Haluaako joku pidellä? Minä haluan. Oh, no niin. Minä en kyllä halua. Joo, Onpas vikkelä. pidähän sitä varovasti, ettei sitä satu. You got him? No niin, saitko sen? Hyvä. Laske se sitten varovasti takaisin hiekkaan. Noin. Sinne vaan. Uikohan se pois. Katsokaa, miten nopeasti se ui. Se etsii lukoisaa paikkaa, johon se voi hautautua. Sinne mato katoaa. Sinne menee. Se haluaa piiloon. Hei hei, mato. Vuorovesi taitaa nousta. Mennäänkö jo kotiin? Joo, mennään. No niin. Tulkaa. Mennään kotiin. Mennään kotiin. Hei hei! Hei hei! Hei hei! Uudestaan! Hei hei! Minä olen Raimo. Minä olen Emmi. Minä olen Milla. Etsitään Antti. Etsitään Antti. Kaivamme matoja hiekasta. Hei hei! Hei hei! Hei hei Risto! Hei hei Emmi! Hei hei Milla! Hei! No niin, kuulkaas, minä otin mukaan kaikille oman ämpärin ja lapion. Olepa hyvä. Tässä Emmille. Ämpäri ja lapio Millallekin. Lähdetäänpä sitten tutkimusmatkalle. Tulkaapa. Mitähän täältä löytyy? Tulkaa katsomaan. Näettekö? Miltä nämä teistä näyttävät? Padoilta. Nämä ovat silti hiekkaa. Pikkuinen mato on kaivautunut kolostaan tästä kohtaa ulos. Jos kaivamme tästä, löydämme madon. Joten alkakaa vain kaivaa tästä. Haluatko, että pidän ämpäriäsi? Ei tarvitse. Hetkinen, onko tuossa mato? Katsokaa! Pikkuruinen mato. Tässä. Näettekö? Joo. Siinä se on. Huuhdon hiekat pois, niin näemme sen paremmin. Näettekö madon? Se kiemurtelee. Hassulta. Se taitaa haluta takaisin mutaan. Tämä on merimato. Merimato. Se asuu mudassa ja etsii ruokaa sieltä. He looks for food in the sand. Kun se nostaa vedestä, se alkaa kulkea jaloillaan. Sillä on monta pientä jalkaa. Haluaako joku pidellä? Minä haluan. Oh, no niin. Minä en kyllä halua. Joo,
Onpas vikkelä. Pidähän sitä varovasti, ettei sitä satu. You got him? No niin, saitko sen? Hyvä. Laske se sitten varovasti takaisin hiekkaan. Noin. Sinne vaan. Uikohan se pois? Katsokaa, miten nopeasti se ui. Se etsii lokoisaa paikkaa, johon se voi hautautua. Sinne mato katoaa. Sinne menee. Se haluaa piiloon. Hei hei, mato. Vuorovesi taitaa nousta. Mennäänkö jo kotiin? Joo, mennään. No niin. Tulkaa. Mennään kotiin. Mennään kotiin. Hei hei. Hei hei. Hei hei. Hei hei. Hei hei. Eräänä päivänä Teletappimaassa Pai ajoi potkulaudallaan. Hei hei! Pai tykkäsi potkulaudastaan. Potkulauta! Pai ajoi taloa ympäri. Taloa ympäri! Sitten Pai ajoi taloa ympäri toiseen suuntaan. Ja taas toiseen suuntaan. Ja taas toiseen suuntaan. Pai tykkäsi potkulaudastaan. Potkulauta! Hei hei! Laalaa näki potkulaudallaan ajavan Pain. Pai ajaa sisällä. Laalaakin halusi ajaa potkulaudalla. Joo, Laalaakin haluaa. Laalaa pyysi Paita lainaamaan potkulautaa. Seis! Saisiko Laalaa lainata potkulautaa? Pai antoi Laalaalle luvan. Ole hyvä. Oi kiitos! Kiitos, Pai! Pai halusi potkulautansa takaisin. Potkulauta!
Pai pyysi Laalaata palauttamaan potkulaudan. Saisinko potkulautani? Et. Oh. Pain potkulautaa. Laalan potkulauta. Pain potkulautaa. Laalan potkulauta. Pain potkulautaa. Laalan potkulauta. Molemmat halusivat ajaa potkulaudalla. Laalan potkulauta. Pain potkulautaa. Niinpä he päättivät jakaa sen. Jaetaan. Ensin oli Pain vuoro ajaa potkulaudalla. Joo, potkulauta. Sitten oli Laalaan vuoro ajaa potkulaudalla. Laalaa ja Pai jakoivat potkulaudan. Upsis!
Teletapit torkkumaan, teletapit torkkumaan, teletapit torkkumaan. Ei vielä. Hei hei, Tiivi-Taavi. Hei hei. Hei hei, Hipsu. Hei hei. Hei hei, Laalaa. Hei hei. Hei hei, Pai. Hei hei. Bää. Ei. Hei hei, Tiivi-Taavi. Hei hei. Hei hei, Hipsu. Hei hei. Hei hei, Laalaa. Hei hei. Hei hei, Pai. Hei hei. Kun aurinko taas mailleen saa, teletapit käyvät uinumaan. Hei hei. Hei hei. Hei hei. Hei hei. Hei hei.